Mä luin itse asiassa Wikipedia-artikkelin. Joo, siellä mä en joku vittu kirjoittanut. Sit on... Koivumäki ei ole onnistunut läpäisemään lukuisista yrityksistä huolimatta LKV-koetta. Koivumäki ei ole myöskään käynyt lukiota. On kutsuttu kiinteistövälittäjiksi, vaikka ei ole kiinteistövälittäjä ja muuta, niin onko tällä mitään merkitystä? Kiinteistövälittäjä on siis vaan se, että sä saat käyttää sitä titteliä, kun sä oot käynyt sen LKV-kokeen, minkä mä oon pari kertaa käynyt, mutta mä en ole päässyt läpi. Joo. Käytännössä se on siis koe, mikä perustuu siihen, kuinka hyvin sä osaat lukea lakikirjaa ja löytää ne pykälät siihen niin kuin vastaukseen. Kyllä sen ehkä 50% sua jeesaa, koska sä voit vähän niin kuin näyttää, että sulla on jotain osaamista. Mm. Mutta todellisuudessa ei sille, niin kuin, sille osaamiseen ole niin kuin mun mielestä merkitystä, koska se on vaan niin kuin yksi koe, mikä sä oot käynyt läpi ja sä oot unohtanut sen käytännössä. Mullehan maksaa siitä, että mä saan parhaan hinnan asunnosta ja se ei ole siitä kiinni, että tuossa niinku rakennusmateriaali on SS5622 käytetty ja sitten lain mukaan tämän näin. Ehkä tämä vittu kiinnostaa. Niin tietysti.